Moro! Huomenta, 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 huomenta. Se on Enite TV täällä taas. Mä tiedän, että viime kerrasta on pitkä aika, mutta tähän Enite TV-konseptiin on tulos pikkasen muutoksia. Tässä on ollut muutenkin härdelliä, niin en ole ehtinyt joka viikko kuvaamaan. Itse asiassa en ole ehtinyt ollenkaan kuvaamaan nyt, mutta sen sijaan, että tässä olisi nyt vaan pelkästään mies ja kamera, niin tää lähtee kansan pariin tää koko Enite TV-touhu. Sieltä tulee hauskoja kommelluksia, kaiken näköistä. Päästään vähän tekemään tutkivaa journalismia ihmisten pariin. Katsotaan, että miten se lähtee käyntiin. Ehkä ensi viikolla jo ensimmäinen jakso, uusia tuulia. Mulla on uusi tukkatyyli. Vähän tämmönen messy hair. Toimiiko yay or nay? Miltä näyttää? Okei. Mä vihdoin sain uuden levyn. Kattokaa. Ihan mahtavaa. Takakansi on tollanen. Siis oikeesti. Yes. Monen vuoden kova työ palkitaan nyt vihdoin. Mä vaan hypistelen näitä. 27.5. tulee levy ulos. Muistakaa varata omanne hyvissä ajoin jo. Varauksen voi pistää suoraan mulle. Itse asiassa levyjä saa ostettua suoraan multa. Saa ostettua myös Facebookin kautta, NIT, nettisivujen kautta, kaiken näköistä. Mutta tosiaan voitte laittaa mulle sähköpostia suoraan, tai ottaa muhun yhteyttä suoraan viestillä Facebookin kautta, tai mitä vaan. 50 ensimmäistä ostajaa saa tällaisen. Tää on siinä mielessä aika uniikki juttu, että tätä nimenomaista tarra-tyyliä ei enää paineta koskaan tämän jälkeen. Siinä on myös NIT signeeraus. Eli se tulee olemaan ihan näppärä juttu. Sitä voi laittaa sit mihin vaan. Mutta tosiaan 50 ensimmäistä saa semmosen. Ja sitä ei enää paineta ikinä. Joo. Mä halusin nyt myös näyttää teille sen kunniaksi, että mä vihdoin sain tän levyn. Niin pientä sneak peekkiä tulevan levyn Annista. Kuunnelkaa. Olis vaan kannattanut valita sen kaveri. Silloin oli muutkin kunnos kuin ne paperit. Joka video, joka kaupungissa sama nainen kuis tunnettu jo kauemmin. Päätä kaunis mun enkeli, mut pinnan alla fani sua seireli. Mitä sä täällä teet? Mutakisen kielen alla paska vaan nämmän. Pitäis jo lähtee. Mutakisen kielen alla paska vaan nämmän. Yes. Siinä oli vähän sneak peekia levyn Annista. Siellä tulee olemaan kaiken näköistä kivaa. Ihan varmasti. Jopa sä tykkäät. Voi melkein luvata. Ja sit tosiaan mulla on tullut pikkasen muutoksia rosteriin myös. Smura Events Oy on nyt mun keikkamyyjien manageri. On ihan mahtavaa. Tosi ammattitaitoista porukkaa. Tekee sydämestä. Se on aina mukavaa, kun löytää sellaisen henkilön, joka tekee samalla tyylillä omaa juttua, mitä itse tekee. Mä uskon, että tästä tulee tosi kova juttu mun ja Smura Events Oyn välillä. Muistakaa käydä tykkäämässä myös Smura Events Oyn Facebook-sivusta. Ne on kovia tekijöitä, uskokaa. Muistakaa myös tykätä meikäläisen Facebook-sivusta. Sitä ei parane koskaan unohtaa. Muistakaa jakaa kavereille, koska myös niille, jotka saa eniten referenssejä, eli jotka eniten kertoo ystävilleen levystä ja NIT Facebook-sivusta, niille on luvassa vähän palkintoa. Eli jos te saatte jonkun käännytettyä NIT-musiikin puoleen, niin muistakaa käskeä sen sanoa teidän nimi, joten ollaan varmoja siitä, että teille tulee palkinto. Ja tietenkin hyvä biisi, Se on kesäny, sitä täytyy muistaa kuunnella, sitä täytyy muistaa jakaa, koska tällä hetkellä kun mä katson pihalle, lokki. Niin siellä paistaa aurinko oikein kunnolla. Ei kannat missat myöskään Se on kesäny. Koska se on kesäny. Vaan yhä uudestaan me mennään kuljetaan. Se on kesäny. Nosta jalat ylös, ota lonkisti vaan. Kato pikkuhiljaa hyvä tulee ennen kuin maamato. Nosta malja ylös, älä oo huomaamaton pullo auki. Ja juomaan haloo anteeksi tästä päättymistriimeistä tässä biisissä. Mut väli pitää chillaa ja nostaa vähän fiilistä. Siivitä hyvä musa ilman uuteen nousuun. Ja me nähdään sitten toivottavasti ensi viikolla.